Mä äänestän Olli-poika Parviaista, koska hänellä on älyä ja rohkeutta katsoa yli seuraavan vaalikauden ja kvartaalin. Meidän suurin uhka ei tule idästä eikä lännestä, vaan se on maapallon tulevaisuudessa. Nyt jos koskaan, meidän kannattaa satsata uusiutuviin energioihin. Lapsemme ja lapsenlapsemme tulevat kiittämään meitä siitä. Mä kannatan perustuloa, koska se kannustaa työhön ja takaa inhimillisen elämän jokaiselle sivistysvaltion jäsenelle. Me tarvitaan eduskuntaan kulttuurin asiantuntemusta. Taide ja liikunta ovat keskeisiä hyvinvoinnin kannalta. Jokainen niihin sijoitettu euro tulee kaksinkertaisena takaisin. Äänestä sinäkin Olli-poikaa.